Suomalainen Sonata Arctica nousi hiljattain Suomen viralliselle albumi- ja sinkkulistan kärkisijoille uudella albumilla Reckoning Night. Ja suomalainen metalli menestyy nyt kotimaassa ja ulkomailla. Terve Toni. Terve. Arcticasta. Kiitos. Mitä kuuluu? Mitäs tässä? Keikkaa ootellessa. Suomen kiertuetta ootellessa itse asiassa. Joo, no illalla on yksi keikka. Joo, tässä on ehtinyt viikon verran levätä vähän rapea ja nyt jatkuu. Miten ollaan pystynyt tällaiseen tilanteeseen, että heavy myy niin hyvin? En mä tiedä, kaikki kysyy tuota. Se on varmaan, en mä tiedä, tätä ei vissiin missään muualla maailmassa oikein tapahdu tällä, että pystyy niin listasijoille pääsee näin korkealle metallimusiikilla. Espanjassakin niin siellä on kuulemma 2 bändiä ollut top 100 tänä vuonna, Nightwish ja me. Ja me oltiin jossakin 90 jotakin. Että aivan mahdoton sanoa. Ja mä tiedän, mulle se henkilökohtaisesti lähti Stratovariuksesta silloin aikanaan 97 liikenteeseen tämä. Ja musta tuntuu, että se niillä aikoin lähti nousemaan muutenkin metallimusiikin suosio Suomessa. Että pääsin listoilla korkeammalle. Joo. Ykköseksi asti ja sitten alkoi meneen kultaa vähän bändillä jos toisellakin. Eletäänkö nyt vaan niin tosi hyviä aikoja vai onko metallimusiikki jossain vaiheessa Suomessa myös ollut tosi korkealla aikaisemmin? Siinä on varmaan, kun tuli niitä suomenkielisiäkin metallibändejä, erilaisia monenlaisia, niin se on tavallaan varmaan laskenut kynnystä ihmisillä ruveta dikkailemaan tämän tyyppistä musiikkia ja sitten muuttunut helpommaksi sitten ja alkaa kuuntelemaan myös vähän nopeampaakin metallia, kun niitä niskalaukauksia ja sun muita ollut, että kaikki niin yhtenä rintamana ollaan tätä hommaa eteenpäin ja ylöspäin, niin tämä on ollut kyllä hieno homma, että ei voi valittaa ollenkaan, että me ollaan ainutkertainen maa maailmassa, hyvä Suomi. Pirun hieno tiennäyttäjä toivottavasti. Toivottavasti näin. Miten ulkomailla, onko käsite suomalainen metalli jo niin hyvä juttu, että mikä tahansa bändi voisi lähteä ulkomailla ja ehkä vähän menestyä sen kautta? No ei se ainakaan haittaa ollenkaan. En mä tiedä ihan mikä tahansa bändi. Se saattaa olla vähän turhan keristetty mielipide statementti, mutta siis, kyllä siis se auttaa. Ihmisillä on heti mielenkiintoa Suomessa tehtyä metallia kohtaan. Että se, kyllä ainakin heräteostoksena varmaan irtoaa levyyhyllystä helpommin kuin esimerkiksi italialainen metalli. Joo. Hei, katsotaan teidän musavideo tältä levyltä Don't Say No tähän väliin. Ja don't say a word. Mitä mä sanoin? Don't say a no. Don't say a word. Istumme tässä ja jatketaan sitten. Hyvin sä vedät, hei. Yes. Erässä arvostelussa, tai teidän uuden levyn arvostelussa, kuvataan musaa muun muassa, että se on kirkkaasti helkyvien kitarasoolojen pirtsakkaan positiivissävyisin melodioin. Sisältää myös jäätelötötterö-komppia. Oletko kuullut tällaista käsitettä aikaisemmin? Jaa, se on se koppoti varmaan jäätelötötterö. Kyllä se noinkin voi tietenkin vääntää. En ole lukenut kyseistä arvostelua, pitäisi varmaan kaivaa sitä esille. Hyvin mielenkiintoisesti oli laitettu tämä. Me ollaan myös oltu niinku Modern Talking of Metal ja jotakin tällaista niin aivan uramme alkuvaiheessa. Kyllä tuo oli aika omaperäisesti sanottu. Miksi sä luulet, että Suomessa osataan tehdä niin hyvää melodista metallia? No, melodinen musiikki on monesti tämmöistä vähän kaihoisaa, melankolista musiikkia. Se on suomalaisilla tavallaan varmaan jossakin verenperimässä jo kulkee tollainen. Ollaan niin kaihoisaa porukkaa. Täällä synkkää talvea vietetään ja kesäkin on niin lyhyt ja vähän luminen. Voisiko se olla myös sukupolvi kysymys sille, että joskus 80-luvulla, kun säkin olet nuori, kuuntelit varmaan Halloweenia? Itse asiassa mulla taisi olla ensimmäinen heavy-bändi oikeasti, niin oli Stratovariusta. Mä oon kuunnellut vähän kevyempää jotakin poppista ja Queen on ollut lähellä sydäntä ihan penskasta asti ja Midnight Oilit ja tämän tämmöiset. 80-luvulla mä oikeastaan heräsin musiikillisesti vähän myöhään, että mä oon itsekseni pimputellut kämpillä ja touhunut ihan muita juttuja. Kaikki aina ollut kiinnostunut musiikista, mutta mulla ei ollut kotona jo oikein ollut levysoittimia eikä mitään muuta. No. Mikä tekee Queenista niin mahtavan? Mä näin eka kertaa Queenia ja kuulin Queenia ja tuli telkkarista niiden live-konsertti joskus. Herran jästä, milloinkaan 85 tai 6. Jotain se kolahti aivan täysillä. Että hyviä biisejä iskivät heti saman tien ja mä en kyllästynyt niihin missään vaiheessa. Enkä ole vieläkään. No, täytyy sanoa, että jonkun verran johonkin biiseihin kyllästynyt jo. Kuulun niin tuhattoman paljon niitä, mutta se oli vaan jotenkin toimiva kokonaisuus. Eikä siinä hirveän isoja kuoroja. Mä dikkaan niistä. Vokaaliharmoniat ja kaikki tällaiset.
niin kyllä iski ihan täysillä ja se kuuluu meidän musiikista myös. Hei, kiitos Toni. No kiitos. Pääsit tänne ja mukavaa Kiitos kun keikkaa. kutsuitte. Kiitos. Kiitos.